Unkari-Suomi-seuran osasto. Me haluaisimme erityisesti kiittää siitä, että te pystytte järjestämään meille näin ihanan vastaanoton tämmöisellä hyvin lyhyellä varoitusajalla. Terveysvera és az összes egyesületi tag, akik most itt vannak. Nagyon szeretném megköszönni ezt a lehetőséget, hogy ide jöhetünk, és hogy ezt a nagyszerű programot. Tämä paikka, tämä linna, on meille yksi suuri elämys. Ez a hely, a vár, ez nagyon nagy élmény számunkra. Joka varmasti jää meidän kaikkien mieliin muistona, tässä erityisenä muistona tästä niin teidän kaupungista. És biztos mindenkinek nagyon különleges emlék lesz a Veszprémről ez a vár. Ja se mitä sanoit tuossa äsken alussa siitä nuorten, että tuo meille nuoria, vie meidän nuoria, niin kuin tässä meidän yhteistyössä, niin se on ihan totta ja se on tärkeää. És amit mondtál itt az elején, hogy hozzá nekünk fiatalokat és vigyél fiatalokat, az számunkra nagyon fontos. Ja tässä meillä on monta hyvää esimerkkiä ympärillä. És itt körülöttünk nagyon sok jó példa van erről. Ja yksi heistä on minulle erittäin rakas nuori nainen, Riina, joka oli silloin 10 vuotta sitten ensimmäisestä tapaamisestamme, silloin kun kohdastiin. Az egyik, vagy van egy kedves lány itt közöttünk, a Riina, aki 10 évvel ezelőtt volt ez a csoporttal itt Magyarországon. Ja siitä minulla on erittäin hyvä mieli, että tämä työ niin jatkuu. Hän on hyvä esimerkki siitä, että olemme pystyneet sinä ja minä yhdessä antamaan niitä elämyksiä, jotka ovat kantaneet 10 vuotta, ja nyt hän voi jatkaa niitä nuorten kanssa eteenpäin. Nagyon örülök annak, hogy a munka, amit te is csináltál, meg amit én is csináltam, ez így 10 év alatt nagyon jól alakult, és most átadhatjuk a munkánkat számára, vagy neki, meg a többieknek is. Ja sitten tässä ympärillä on paljon muita nuoria. Itt körülöttünk sok fiatal van. Ja nuoria, jotka ovat olleet Suomesta. És olyan fiatalok is vannak itt, akik voltak Finnországban. Ja nuoria, jotka ovat olleet Unkarissa. És olyan fiatalok, akik már jártak Magyarországon. Ja se on varmasti se kaikkein tärkein asia, mitä meidän pitää tehdä. Antaa niitä mahdollisuuksia, tarjota niitä mahdollisuuksia ja ennen kaikkea rakastaa, välittää, kannustaa, always with love. És az, ami nagyon, vagy a legfontosabb, hogy adni és kínálni a lehetőségeket, és rakastaa, välittää, kannustaa, tukea. Szeretni vagy szeretni támogatni, és valamit. Ja tämä on niin minulle viimeinen matka Unkariin sillä tavalla niin ryhmän tanssin ohjaajana. Ez nekem olyan értelemben utolsó után Magyarországra, hogy a csoport vezetőjeként itt vagyok. Koska minä haluan antaa tilaa tälle upealle nuorelle naiselle Riinalle, ja seuraavan kerran kun me tulemme, minä olen sitten se aikuinen takana, koska sitäkin vielä tarvitaan. Mert azt szeretném adni a helyemet a Rinának, és én ott leszek csak a háttérben felnőttként, mert az a támogatás is kell. Ja minä kyllä haluaisin, että oikein taputetaan tuolle meidän Riinalle. Se on tässä ihanan työn viikko. Ei me tätä pitkään kakku odottaa ja konsertti. Bara tuossa ja konsert. No, haluamme muistaa Suomi-Unkari-seuraa tämmöisellä. Tiedän, että teillä on varmasti hyvin paljon muistoja Suomesta, mutta tässä on sellainen muisto, jota te voitte käyttää, kun teillä on yhteinen kokous tai joku juhla tai joku muu tilaisuus. Az Egyesületnek már biztos több emléke, meg ajándéka van Finnországból. Én most egy olyat szeretnék átadni, amit lehet használni majd mindenféle találkozásokkor, mikor, vagy ünnepekkor. Kuka? Ole hyvä!
gyönyörű, mert Mari megkószálvészak. Dorikát megkérjük, hogy ő kocsival van. Sitten minulla on täällä tämmönen toinen paketti, joka ei ole kovin kauniisti pakattu, mutta täällä on semmoista Veera sinulle, ystävä. Täällä on semmoista lääkettä, äidille lääkettä. Van egy másik csomagom, ami sajnos nincsen szépen becsomagolva, de lenne egy ilyen kis gyógyszer van az anyukádnak. Pientä hyvää syötävää ja sitten täällä on tämmönen ihana poronliha, sinä ymmärrät miten tätäkin syödään. Ole hyvä ja nauti. Pistä kylmää, etteivät mene höpöksi. Kiitoksia paljon. Kiitos. Ole hyvä. Anyukának. Sitten kun on paljon mukana kaikessa järjestötyössä, niin huomaa miten tärkeä merkitys on sillä, että tulee mukaan aina uusia ihmisiä, uusia toimijoita, jotka tuovat uusia ajatuksia ja jatkavat sitä työtä eteenpäin. Amikor az ember sokat dolgozik különböző egyesületekben, észreveszi, hogy mennyire fontos az, hogy mindig jönnek új emberek, új ötletekkel és segítenek a munkát. Ja kiitokseksi tämän päivän isännyydestä haluamme muistaa Andrasta ja Petriä, eli Pekka. És mai napi munkáért szeretném köszönetként átadni a Péternek, meg a Andrásnak. Na, tessék. Ole hyvä. Péter. Ole hyvä. Segíts Péter. Péter. Pekka. Köszönöm szépen. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja kaikille meidän nuorille, unkarilaisille nuorille erityisesti tervetuloa Suomeen. Ikinä milloin vaan me kyllä järjestetään kaikki. Minden magyar fiatalnak szeretném megmondani, hogy szeretettel várunk Lapföldön bármikor, ezek mindig van hely számotokra. Én meg azt szeretném mondani, hogy itt van egy jó példa a Heli személyében is. Ő itt végezte az egyetemet, úgyhogy a Pannon Egyetem szívesen lát benneteket tanulmányaitokat, folytassátok Magyarországon, Veszprémbe. Esimerkki tämmöistä nuorisovaihdosta. Veera puhui minusta, mä olen valmistunut tästä Veszprémin yliopiston nykyiseltä nimeltään Pannonin yliopistosta. Että tännekin voi tulla opiskelemaan. Az első cím, aki tehát a Pannon Egyetem történetében Heli volt az első, aki megkapta a diplomáját. Külföldi hallgató.